niihin pystytään 9 kunnolla kuukautta ennen tavoittelemaan. vaalia muuttaa tavoitteita. Kyllä, ehdottomasti. Minun mielestä Herättikö tuo jotain kysymyksiä teidän mielessänne, että Sipilä oli poissa siitä EU-paneelista? Ei oikeastaan, se paneeli oli hyvä asiallinen. Tämä prosessi oli hyvä esimerkki siitä, että kun hallituksessa on huono toimintakulttuuri, niin päätökset muuttuu matkan varrelta sisällöltään huonoksi. Näinkö on? Kyllä ne kiinnostaa kaikkia. Keskeytetään. Jos sitoudutaan 4 vuodeksi, jos sitoudutaan 4 vuodeksi, että heitellään miljardeja sinne ja tänne, niin mun mielestä tämmöisen varaa ei voi kyllä rakentaa seuraavan hallituksen ohjelmaan. Tämä hallituksen ohjelma rakennettiin tämmöisen varaan. Stubb ja sitten Rinne. Juha, toi on oikeastaan aika... Se on ilman muuta toivottavasti mikki kasvun kautta. Rakenteellisesta uudistuksesta. Joo, mä oon samaa mieltä, mutta ei se ole. Te pääsette kaikki ääneen. Kysymys tulevaisuudesta maahanmuutosta. Eli saako puhua? Rauhoittukaa nyt kaikki. Onko syöpä kaikille? Me olemme vaatineet avoimesti yhteiskunnassa kertomaan maahanmuuton todelliset kustannukset. Niin meillä ei ole mitään mahdollisuutta selvitä tästä ilman 10 miljardin säästöjä tai 6 miljardin säästöjä. Puhettakaan veroalennuksesta. Eikä puhettakaan veroalennuksesta, että se nimenomaan on Juha, nyt älä puhu nyt itsekään päälle tässä, kun syytät meitä muita. Eli me puhutaan eri termeillä. Teidän paperissa lukee työllisyys. Mutta Arhimäki, viimeinen puheenvuoro. Työtä ei ole mahdollisuus heti muuttaa pois tai ei halua. Mutta se mitä tarvitaan nyt on vientialoille kasvua. Sitä löytyy esimerkiksi biopuolelta, kestävästä. Mä oon ehkä Timon ja Paavon kanssa tässä eri mieltä, että minun mielestä meillä on työn tarjontaongelma. Eli minun mielestä työ luo lisää työtä, eli meidän pitää... Ole ystävällinen, Paavo. Kerrankin kun puhun, voisitko olla keskeyttämättä? Ihan kerran, jos voisit olla, niin mä olisin kiitollinen. Mä en pyydä mitään muuta. Mä voin sanoa, että kertaakaan en ole keskeyttänyt sua, enkä yrittänyt äskenkään keskeyttää. Saako mä siitä puhua Lorenzen? Nyt on päästy hyvään vauhtiin. Lämpö alkaa selvästi nousta. Käymme katkolla ja muistutan teitä, että osallistukaa Twitterissä keskusteluun ja kohta siirrymme talousaiheisiin.